Kaikki alkoi tavallaan siitä, kun onnistuimme sekvensoimaan ensimmäisen muinaisen ihmisen genoomin, koska se antoi meille valtavan määrän dataa yksittäisiltä yksilöiltä. Vanhin viikinkilegenda sai juuri tieteellisen todisteen, mutta se on oudompi kuin kukaan oli kuvitellut. Genomin sekvensointi osoittaa, että osa viikinkitarinasta ei ole ihmisperäistä. Voisivatko myytit perustua todelliseen geneettiseen näyttöön? Mitä tämä tarkoittaa historiankirjoillemme? Liity. Seuraamme, kun sukellamme viikinkien DNA:han kätkettyihin salaisuuksiin. Viikinkien DNA-löytö, joka muutti kaiken, mitä luulimme tietävämme. Monilla ihmisillä on pitkään ollut johdonmukainen käsitys siitä, miltä viikinki näytti. Erilaiset mediamuodot, kuten elokuvat, TV, ohjelmat, sarjakuvat ja urheilujoukkueiden logot, ovat vahvistaneet tätä kuvaa mielissämme. Yleinen kuvaus on pitkä mies, jolla on pitkät vaaleat hiukset, siniset silmät ja vahva vartalo. Joskus tämä viikinki kuvataan sarvipäinen kypärä, päässään seisomassa itsevarmasti aivan kuin hän kuuluisi moderniin kuntosaliin Skandinaviassa. Tämä mielikuva on syöpynyt mieliimme vuosisatojen ajan, minkä vuoksi se vaikuttaa tarkalta ja epäilemättömältä. Tiede on kuitenkin nyt astunut esiin ja kyseenalaistanut tuon tutun kuvan merkittävällä tavalla. Suuri joukko tiedemiehiä sai hiljattain päätökseen laajan tieteellisen projektin, joka kesti 6 kokonaista vuotta. Kyseessä ei ollut pieni tai hätäisesti tehty tutkimus. Se oli perusteellinen ja pikkutarkka tutkimus, jonka tarkoituksena oli paljastaa totuus viikingeiksi kutsutuista henkilöistä. Tutkijat tutkivat yli 400 viikinkiluurangon DNA:ta. Näitä jäänteitä ei löydetty yhdestä ainoasta paikasta. Niitä löydettiin lukuisista paikoista ympäri Eurooppaa ja jopa Grönlannista. Tavoite oli yksinkertainen, mutta vaikuttava. Ymmärtää, keitä viikingit todella olivat, erityisesti ne ihmiset, jotka ryöstivät rannikoita ja matkustivat laajasti vuosien 800 ja 1050 välillä. Tutkimuksen tulokset olivat niin merkittäviä, että ne julkaistiin arvostetussa Nature-tieteellisessä lehdessä, mikä osoittaa tulosten uskottavuuden ja tärkeyden. Tutkijat aloittivat tutkimuksensa tarkastelemalla Kata-nimisen naisen luurankoa, joka löydettiin viikinkien hautapaikalta Varnumista Ruotsista. Tyypillisesti kun luuranko löydetään viikinkien hautapaikalta Ruotsista, odotetaan, että DNA vastaa perinteistä viikinkien genetiikkaa. Kun Katan DNA:ta tutkittiin ja verrattiin muihin, tulokset eivät kuitenkaan vastanneet odotettua tarinaa. Alkujärkytys tuli, kun paljastui, etteivät viikingit olleetkaan kaikki vaaleita, kuten yleisesti uskottiin. Vahvasta vaaleiden viikinkien stereotypiasta huolimatta DNA-todisteet osoittivat, että monilla oli itse asiassa ruskeat hiukset. Tämä on ristiriidassa mediassa vallitsevan kuvauksen kanssa pohjoismaisista loistavista viikingeistä. Heidän ulkonäkönsä oli monimuotoisempi ja synkempi kuin aiemmin on ajateltu, mikä on ristiriidassa pitkään vallinneiden oletusten kanssa. Tämä paljastus merkitsi vuosisatoja vanhojen viikinkeihin liittyvien uskomusten kyseenalaistamisen alkua. Tutkimusta johtanut professori Eska Willerslev totesi, että viikinkimaailman geneettinen koostumus ei ollut sellainen kuin ihmiset olivat aiemmin luulleet. Yleisesti uskottiin, että viikingit olivat homogeeninen ryhmä skandinaaveja, joilla oli yhteiset sukujuuret ja jotka tekivät ryöstöjä yhdessä. Heitä pidettiin yleisesti yhtenä soturirotuna, jota yhdisti heidän verilinjansa. DNA-löydökset kuitenkin osoittivat lopullisesti tämän käsityksen virheelliseksi. Tutkimus osoitti, että viikingit olivat vuorovaikutuksessa paikallisten ihmisten kanssa enemmän kuin aiemmin oli ajateltu. Heidän geneettiset piirteensä olivat odotettua monimuotoisempia. Viikingit eivät olleet kotoisin vain Norjasta, Tanskasta ja Ruotsista ja seurustelleet vain omien ryhmiensä kanssa. Sen sijaan viikingeillä oli monipuolinen geneettisten taustojen sekoitus.
Löydöt olivat varsin yllättäviä, kun tiedemiehet löysivät geneettisiä markkereita Etelä-Euroopasta. Vielä odottamattomampaa oli löytää geneettisiä vaikutteita Aasiasta. Merkittävää tässä on se, että viikinkien vieras DNA ei tullut pelkästään ihmisten vangitsemisesta ja takaisin tuomisesta. Tutkimus osoitti, että tämä geneettinen sekoittuminen tapahtui aiemmin ennen viikinkiajaa. Etelä-Euroopasta ja Aasiasta tulevaa geenivaihtoa oli jo tapahtunut Skandinaviassa. Löytö kyseenalaistaa stereotyyppisen kuvan puhtaasti skandinaavisesta viikinkistä. Se vaatii viikinkisanan merkityksen uudelleenarviointia. Se valottaa myös antiikin maailman vuorovaikutusta. Geneettiset yhteydet osoittavat, että ihmiset matkustivat ja seurustelivat pitkien matkojen yli paljon aikaisemmin kuin aiemmin on uskottu. Tämä tapahtui kauan ennen nykyaikaisia kulkuvälineitä. Lentokoneita, junia tai käteviä matkustusreittejä ei ollut. Siitä huolimatta aasialaiset geenit onnistuivat pääsemään viikinkien geenipooliin. Tämä viittaa siihen, että maailma oli enemmän verkostoitunut kuin yleisesti on ajateltu. Skandinavia ei ollut syrjäinen jäätynyt maa, joka oli erillään muusta maailmasta. Se oli pikemminkin keskeinen paikka, jossa erilaiset ihmisryhmät matkustivat, elivät ja olivat vuorovaikutuksessa keskenään. Löytö muuttaa viikinkitermin määritelmää. DNA-todiste osoittaa, että viikinki ei perustunut genetiikkaan. Se ei määräytynyt verilinjan perusteella. Sen sijaan viikinki oli työ tai ammatti. Kyse oli siitä, mitä teit, ei sukusi historiasta. Jos viikinkielämä oli siis työtä, se tarkoitti, että kuka tahansa eri taustoista saattoi tulla viikinkiksi. Tämä herättää lisää kysymyksiä viikinkiyhteiskunnasta. Kuinka he pysyivät järjestäytyneinä, jos he eivät olleet kaikki samanlaisia? Kuinka he onnistuivat valloittamaan ja hallitsemaan niin laajoja alueita? DNA-todisteet osoittavat, että he arvostivat taitoja yhteiskunnassaan. Jos yksilö pystyi taistelemaan, matkustamaan ja antamaan panoksensa, hänet otettiin tervetulleeksi. Tämä viittaa siihen, että yhteiskuntajärjestelmä oli avoimempi ja sopeutumiskykyisempi kuin aiemmin ajateltiin. Tämä kuitenkin herättää toisen kysymyksen. Miksi käsitys vaaleista sinisilmäisistä viikingeistä on edelleen vallalla, jos viikingit olivat geneettisesti monimuotoisia? Yksi selitys voisi olla, että vaaleat viikingit olivat vähemmistö, jolla oli vaikutusvaltaa tai korkea sosiaalinen asema. Toinen teoria on, että tämä kuva keksittiin myöhemmin ja sitä on ajan myötä suurennettu, jotta viikingit näkyisivät sankarillisempina ja myyttisinä kuin he todellisuudessa olivat. Tutkimus paljasti myös odottamattoman piirteen Skandinaviassa. Se osoitti, että eri alueiden viikinkiryhmät olivat geneettisesti erillisiä toisistaan. Norjalaiset viikingit eivät olleet paljon vuorovaikutuksessa ruotsalaisten viikinkien kanssa, koska he olivat erillisiä ryhmiä ja joskus jopa vihollisia. Kun viikingit syntyivät Britanniassa synkän käänteen aikana, tämä skotlantilainen mysteeri valaisee uutta valoa viikinkisanan todelliseen merkitykseen. Se viittaa siihen, että viikinkinä oleminen ei ollut pelkästään verilinjaa, vaan pikemminkin kulttuurista vaikutusvaltaa. Viikinkikulttuuri näytti leviävän voimakkaana aatteena, jonka omaksuivat ne, jotka tunnistivat sen vahvuuden. Aiemmin yleisesti uskottiin, että viikinkiksi oleminen määräytyi syntymän perusteella. Norjassa syntyneitä pidettiin automaattisesti viikinkeinä. Viimeaikaiset todisteet kuitenkin osoittavat, ettei asia ollutkaan niin yksinkertainen. Tutkijat tutkivat 2 Orkneysaarilta Skotlannista löydettyä luurankoa. Ihmiset hautasivat ne huolellisesti ja kunnioittavasti viikinkien tapojen mukaisesti. Ruumiit asetettiin venemäiseen hautaan, mikä symboloi uskomusta sielujen siirtymisestä valhallaan. Heidät haudattiin viikinkimiekkojen kanssa, mikä osoittaa heidän korkean asemansa. Haudat osoittivat, että henkilöt olivat todennäköisesti pohjoismaisia sotureita. Tutkijat ovat pitkään uskoneet näiden miesten olleen skandinaavisia valloittajia löytöjensä perusteella. DNA-testien tulokset saapuivat,
ja ne muuttivat tilanteen täysin. Tulokset eivät paljastaneet lainkaan skandinaavista syntyperää. Yhteys Norjaan, Tanskaan tai Ruotsiin ei ollut olemassa. Sen sijaan miehillä oli geneettisiä siteitä Irlannin ja Skotlannin ihmisiin. On mahdollista, että he olivat piktien arvoituksellisen muinaisen skotlantilaisen heimon jälkeläisiä. Skotlantilaisista juuristaan huolimatta he elivät ja heidät haudattiin viikinkeinä. Löydös osoittaa jotakin tärkeää. Viikinkinä oleminen ei tarkoittanut tietyn etnisyyden omaksumista, vaan tietyn identiteetin omaksumista. Se oli kuin olisi ollut osa yhteistä kulttuuria tai tunnettua sosiaalista ryhmää. Viikinkien ei tarvinnut olla skandinaavisia syntyperiä. Heidän piti vain omaksua viikinkien elämäntapa. Paikalliset näkivät viikinkien saapumisen ja olivat vaikuttuneita heidän voimastaan, laivoistaan, aseistaan ja menestyksestään. He ihailivat viikinkien tehokasta järjestelmää ja päättivät liittyä siihen. He alkoivat noudattaa viikinkiperinteitä, käyttää viikinkityökaluja, uskoa viikinkien tapoihin ja mahdollisesti jopa puhua viikinkien kieltä. Vaikka heidän fyysinen ulkonäkönsä voi viitata yhteen asiaan, heidän hautaustapansa viittaavat johonkin toiseen. Tämä uusi ymmärrys muuttaa tapaamme nähdä Britteinsaarten historia. Perinteinen näkemys kuvaa usein viikingit taistelemassa paikallisia vastaan. Se yksinkertaistaa menneisyyttä hyökkääjien ja puolustajien väliseksi taisteluksi. DNA. Todisteet paljastavat kuitenkin paljon monimutkaisemman ja dynaamisemman kuvan. Rajat eivät olleet kiveen hakattuja, eivätkä paikalliset aina taistelleet vastaan. Jotkut jopa päättivät liittyä viikinkiyhteisöön. Viikinkien vaikutus ei koskenut pelkästään genetiikkaa, vaan myös sosiaalista ja poliittista kehitystä. He toivat mukanaan uusia ideoita, teknologiaa ja vahvan identiteetin tunteen, jota jopa heidän vihollisensa pitivät houkuttelevina. Samaan aikaan kun kulttuurit sekoittuivat Skotlannissa, Etelä-Englannissa, tapahtui levottomia tapahtumia. Yksi viikinkiajan järkyttävimmistä löydöistä on Dorsetin päättömät miehet. Dorsetissa arkeologit löysivät joukkohaudan, jossa oli noin 50 luurankoa, jotka kaikki oli mestattu. Joukkohaudat viittaavat yleensä tragediaan, mutta tämä löytö oli erityisen järkyttävä, koska kaikista ruumiista puuttui pää. Tämä ei ollut taistelussa haudattu ruumis. Kaulaluiden merkit viittaavat selkeään tapahtumasarjaan. Haavat viittaavat siihen, että näitä miehiä ei teloitettu taistelussa. Sen sijaan heidät vangittiin, sidottiin ja teloitettiin tietyssä järjestyksessä. Kyseessä oli suunniteltu verilöyly. Jotkut näistä ruumiista olivat osa samaa DNA-analyysiä, joka paljasti lisää traagisia yksityiskohtia menneisyydestä. DNA-testit vahvistivat, että nämä miehet olivat todellakin viikinkitaustaisia. He eivät olleet paikallisia asukkaita, jotka teeskentelivät olevansa viikinkejä. He olivat aitoja skandinaavisia ryöstäjiä. He olivat luultavasti osa ryöstöryhmää, joka epäonnistui tehtävässään. Paikalliset joukot, mahdollisesti anglosaksit, vangitsivat heidät ja teloittivat kaukana omista maistaan. Tämä löytö saa meidät tarkastelemaan viikinkiaikaa totuudenmukaisemmin. Yleensä keskitytään kylien polttamiseen ja aarteiden varastamiseen. Tämä hautapaikka kuitenkin kuvaa epäonnistumisen seurauksia. Siinä näkyy 50 miestä, jotka todennäköisesti tunsivat toisensa, mahdollisesti ystäviä, sukulaisia tai tovereita, seisomassa rivissä ja teloittamassa ilman armoa. DNA-tulokset osoittivat, että nämä miehet eivät kaikki olleet samalta Skandinavian alueelta. He eivät olleet kotoisin jostakin tietystä kylästä tai perheestä. Sen sijaan heidän genetiikkansa viittasi siihen, että he olivat kotoisin eri puolilta Skandinaviaa. Tämä viittaa siihen, että he olivat ryhmä miehiä, jotka värvättiin taitojensa perusteella, eivätkä verisukulaisia. Aivan kuten merirosvojen miehistöt toimivat, viikinkien miehistöt koostuivat eri alueilta tulleista taistelijoista, jotka johtajat kokosivat yhteen kykyjensä ja uskollisuutensa, ei tietyn taustansa perusteella. Tämä tieto tukee suurempaa trendiä. Viikinkiryhmät olivat sopeutumiskykyisiä
ja vastaanottavaisia uusien jäsenten hankkimisessa. Niin kauan kuin joku täytti kriteerit ja hänellä oli samanlaisia tavoitteita, hänestä saattoi tulla osa ryhmää. Tämä suuntaus osoittaa myös, kuinka eri alueilta, kuten Skotlannista ja Skandinaviasta tulevat ihmiset saattoivat tulla yhteen ja taistella rinnakkain viikinkimaailmassa. Tämä joukkohauta voitaisiin yhdistää synkkään historialliseen tapahtumaan nimeltä St. Brice's Day Massacre vuonna 1002. Englannin kuningas Athelred kärsimätön määräsi murhata Englannissa asuvat tanskalaiset. DNA-todisteet sopivat tähän aikajanaan. Vaikka emme voi olla täysin varmoja, tämä mahdollisuus antaa löydökselle enemmän merkitystä. Kun kaikki nämä osat yhdistyvät, syntyy vaikuttava kuva. Viikinkijoukot eivät olleet vain tyypillisiä armeijoita, jotka olivat yhteydessä tiettyyn alueeseen tai perheeseen. Ne olivat enemmän kuin ulkomaalainen armeija varhaiskeskiajalla. Ne olivat vaihtelevia, liikkuivat helposti ja sopeutuivat uusiin tilanteisiin. Tämä monimuotoisuus saattaa olla niiden menestyksen syy. He pystyivät oppimaan nopeasti päivittämään aseitaan tarvittaessa ja omaksumaan uutta tietoa, jos se paransi heidän selviytymismahdollisuuksiaan. He yhdistivät eri kulttuureja, kykyjä ja jopa yksilöitä. Lännessä väkivalta ja kulttuurien sekoittuminen muuttivat maisemaa, mutta idässä oli käynnissä toisenlainen viikinkitarina. Samalla kun tanskalaiset viikingit kohtasivat ankaria seurauksia Englannissa, ruotsalaiset viikingit etenivät Venäjän halki. He vahvistuivat eri tavoin. Heidän matkansa itään herättivät mielenkiintoisen kysymyksen viikinkien historiassa. Voisivatko näistä sotureista tulla kaukaisen keisarin eliittivartijoita? Kun ruotsalaiset viikingit kääntyivät itään ja muuttivat geneettistä karttaa, tiedetään, että viikingit eivät olleet yksi yhtenäinen ryhmä, vaan pikemminkin kulttuurin ja kielen yhdistämiä. Heillä oli erilaiset matkat ja tavoitteet. Tanskalaiset matkustivat länteen, norjalaiset luoteeseen ja ruotsalaiset itään. Ruotsalaisten itään suuntautuva muuttoliike on hetki, jolloin näemme aasialaisen DNA-yhteyden syntyvän. Geenitutkimus on paljastanut, että ruotsalaisilla viikingeillä oli erottuva geneettinen sukulinja verrattuna muihin viikinkiyhteisöihin. Heidän elämäntapaansa eivät määrittäneet pelkästään ryöstöretket ja sodankäynti. Myös kaupankäynnillä oli merkittävä rooli heidän identiteettinsä ja elämäntapansa muokkaamisessa. Ruotsalaiset viikingit käyttivät pitkiä laivojaan Itämeren ylittämiseen, mikä mahdollisti heille pääsyn nykyisen Venäjän ja Ukrainan laajoihin jokiverkostoihin. Nämä joet eivät olleet kapeita käytäviä, vaan laajoja vesiväyliä, jotka kuhisivat viikingeille mahdollisuuksia. Ruotsalaiset viikingit purjehtivat Dnepr- ja Volga-jokia pitkin, jotka olivat tärkeitä kauppareittejä, jotka yhdistivät Pohjois-Euroopan antiikin maailmaan. Matkansa aikana ruotsalaiset viikingit omaksuivat itselleen uuden nimen Rus. Nimestä Rus kehittyi lopulta nykyinen nimi Venäjä. Geenitutkimus osoittaa, että Venäjän varhaiset hallitsijat olivat viikinkitaustaisia, mikä muuttaa käsitystämme Euroopan historiasta. Kun ihmiset ovat yhtä mieltä siitä, että viikingit muuttivat itään, herää uusi kysymys. Kuinka kauas itään he menivät? Historialliset tiedot todistavat, että he pääsivät Konstantinopoliin, mahtavaan muinaiseen kaupunkiin, ja Bagdadin tärkeään kaupan keskukseen. On myös fyysisiä todisteita, kuten viikinkiveistokset Hagia Sofiassa Turkissa, jotka osoittavat heidän läsnäolonsa näissä kaukaisissa paikoissa. Geneettiset todisteet ovat paljastaneet odottamattoman löydön. Viikinkiajan luurangot Skandinaviassa sisältävät aasialaista DNA:ta. Tämä löytö viittaa siihen, että joko viikingit matkustivat Aasiaan tai aasialaiset matkustivat Skandinaviaan tapaamaan viikinkejä. Tämä osoittaa, että viikinkimaailma oli aiemmin luultua verkostoituneempi. Ymmärtääkseen, miten sekoittuminen tapahtui, on hyödyllistä tutkia silkkitietä. Tämä historiallinen kauppareitti yhdisti Kiinan ja Euroopan. Se toimi tärkeänä kuljetusreittinä,
jonka varrella ihmiset kauppasivat mausteita, silkkiä, hopeaa, ideoita ja jopa itseään. Viikingit asettuivat tämän laajan verkoston länsirajalle. Keski-Aasiasta tulleet kauppiaat, kuten Arojen alueilta tulleet, ja mahdollisesti mongolien varhaiset edeltäjät, ovat saattaneet matkustaa jokireittejä pitkin ja olla tekemisissä viikinkiasutuksen kanssa. Geenitutkimus tukee tätä käsitystä. DNA-todisteet osoittavat, että aasialaisia geenejä löytyy viikinkiajan skandinaavien jäännöksistä. Tämä viittaa siihen, että idästä tulleet ihmiset eivät olleet ainoastaan kaukaisia kauppakumppaneita, vaan he itse asiassa elivät viikinkien keskuudessa. He integroituivat viikinkiyhteiskuntaan elämällä, avioliiton solmimisessa ja yhteisön jäseniksi tulemisessa. Kiovan markkinat olivat monimuotoinen näky, sillä viikinkikauppiaat vaihtoivat turkiksi ja arabihopeaan yhdessä Keski-Aasian kauppiaiden kanssa. Nämä markkinat olivat todellisia eri kulttuurien, kielten ja sukulinjojen sulatusuuneja. Erilaisten ihmisryhmien sekoittuminen johtaa mielenkiintoiseen teoriaan. Se voisi antaa käsityksen viikinkisotureiden berserkkereinä tunnettujen sotureiden osoittamasta voimakkaasta raivosta. Näiden sotureiden uskottiin vaipuvan taisteluiden aikana eräänlaiseen transsiin, jossa he eivät tunteneet kipua ja osoittivat uskomatonta voimaa ja kestävyyttä. Tätä käyttäytymistä on yhdistetty hallusinogeenisten sienten käyttöön, mutta jotkut tutkijat ehdottavat, että muitakin tekijöitä saattaa olla mukana. Yksi ajatus viittaa siihen, että viikinkisotureiden voimakkaaseen fyysiseen ja henkiseen tilaan ovat saattaneet vaikuttaa genetiikka. Kun kaksi eri populaatiota sekoittuu, voi syntyä uusia ominaisuuksia. Ilmiö tunnetaan hybridielinvoimana. Vankan skandinaavisen ruumiin rakenteen ja arojen populaatioiden sitkeyden yhdistelmä on saattanut johtaa ainutlaatuisiin fyysisiin kykyihin. Nämä uudet geneettiset sekoitukset ovat saattaneet vaikuttaa viikinkisotureiden poikkeukselliseen kestävyyteen ja voimaan. Tämä viittaa siihen, että viikingit eivät olleet geneettisen koostumuksensa suhteen pelkästään skandinaavisia, sillä heidän voimansa saattoi olla peräisin ihmisgeenien monimuotoisesta sekoituksesta. Konstantinopolin varangikaarti oli erinomainen esimerkki viikinkien monimuotoisuudesta. Byzantin keisari päätti käyttää viikinkejä suojelukseen paikallisten sotilaiden sijaan, koska he eivät olleet mukana paikallispolitiikassa ja välittivät vain palkastaan. Palkatuista viikingeistä tuli keisarin eliittihenkilökohtainen kaarti. Varangikaartin jäsenet olivat kuuluisia siitä, että he olivat suuria, vahvoja ja kantoivat valtavia kirveitä. Heillä oli myös sekoitus erilaisia geneettisiä taustoja. Konstantinopolissa olo asetti heidät keskeiseen asemaan maailmassa. He asuivat eri etnisiin ryhmiin kuuluvien ihmisten, kuten kreikkalaisten, turkkilaisten, afrikkalaisten ja aasialaisten kanssa. Heidän aikansa Konstantinopolissa oli pitkä ja monet viikingit viipyivät siellä vuosia. Palveluksensa suoritettuaan he palasivat Skandinaviaan perheineen. Tämä suuntaus kuvaa erilaista geneettistä löytöä. Tänä aikakautena skandinaavisten populaatioiden DNA:ssa havaittiin jälkiä etelä-eurooppalaisesta. Tämä ei johtunut etelästä tulleista hyökkäyksistä, vaan pikemminkin siitä, että viikingit toivat mukanaan ihmisiä. He toivat pohjimmiltaan ihmisiä ympäri maailmaa pohjoiseen. Heidän maistaan tuli kansainvälisen vuorovaikutuksen keskuksia. Tämä halukkuus olla vuorovaikutuksessa muiden kanssa herättää kuitenkin hämmentävän kysymyksen. Miksi viikinkikulttuuri rappeutui ajan myötä, vaikka se oli vahvasti verkostoitunut ja vastaanottavainen ulkopuolisille vaikutuksille? Geneettisten tutkimusten mukaan tämä laaja kulttuurivaihto tapahtui ennen viikinkiajaa ja sen aikana. Kuinka pitkälle viikingit todella menivät? Olemme varmoja, että he pääsivät Newfoundlandiin. Tätä tukee Lance O. Meadowsin arkeologinen kohde, joka todistaa, että pohjoismaalaiset matkustivat Atlantin yli ja rantautuivat Pohjois-Amerikkaan. Tämän historiallisen paikan löytämisellä on ollut merkittävä vaikutus ymmärrykseemme menneisyydestä. Monet asiantuntijat uskovat, että Lance O. Meadowsia
ei ollut tarkoitettu pysyväksi asutukseksi, vaan pikemminkin väliaikaiseksi lepopaikaksi tai paikaksi laivojen korjaamiseksi ennen matkan jatkamista. Tämä herättää kysymyksen siitä, kuinka pitkälle viikingit ovat mahdollisesti matkustaneet Newfoundlandin ulkopuolelle. Amerikassa on kerrottu tarinoita vaaleaihoisista parrakkaista miehistä, jotka olivat saapuneet espanjalaisten luo jonkin aikaa. Näitä tarinoita löytyy eri versioina eri alueilta ja eri ihmisryhmien keskuudesta. Näitä muukalaisia pidettiin tyypillisesti epätavallisina matkailijoina, jotka tulivat meritse. Historioitsijat ovat usein hylänneet nämä tarinat myytteinä tai väärintulkintoina, koska niiden tueksi ei ollut konkreettista näyttöä. Sen sijaan niitä pidettiin enemmän kansanperinteenä kuin todellisena historiana. Viimeaikaiset löydökset kuitenkin saavat ihmiset harkitsemaan näitä teorioita uudelleen, erityisesti viikinkien DNA:ta koskevien uusien tietojen valossa. Viimeaikaiset geenitutkimukset ovat paljastaneet, että viikingit eivät olleet homogeeninen ryhmä, vaan pikemminkin sekoitus eri taustoista tulevia ihmisiä, mukaan lukien joitakin aasialaista alkuperää olevia. Tämä uusi havainto muuttaa käsitystämme viikinkien maailmasta ja herättää kysymyksiä heidän kyvyistään. Miten he pystyivät suunnistamaan pitkillä matkoilla avomerellä ilman magneettikompasseja? Yksi ehdotus on, että he käyttivät aurinkokiviä kiteitä, jotka pystyivät paikantamaan auringon jopa pilvisinä päivinä havaitsemalla polarisoitua valoa. Vaikka tämä saattaa kuulostaa oudolta, se perustuu todellisiin tieteellisiin periaatteisiin. Jotkut pitävät tätä edistyneenä teknologiana, kun taas toiset haluavat selittää sen olemassa olevan tieteen puitteissa. Jos viikingit osasivat navigoida hyvin ja sopeutua uusiin paikkoihin geneettisen perimänsä ansiosta, on syytä miettiä, olisivatko he voineet tutkia laajempaakin Amerikan rannikkoa. Minnesotasta löydetty Kensingtonin riimukivi on keskustelun aihe, joka viittaa siihen, että ruotsalaiset ja norjalaiset viikingit olivat Pohjois-Amerikassa vuonna 1362. Monet asiantuntijat uskovat sen olevan petos. Viimeaikaiset geneettiset tutkimukset ovat paljastaneet viikinkien laajat matkat ja sekoittumisen muiden ryhmien kanssa, ja jotkut tutkijat ovat sitä mieltä, että esinettä tulisi tutkia uudelleen. Tämä herättää toisen tärkeän kysymyksen. Jos ruotsalaiset viikingit toivat aasialaista DNA:ta Skandinaviaan, onko mahdollista, että norjalaiset viikingit jättivät eurooppalaista DNA:ta Amerikan alkuperäiskansoihin, vaikka laajat geneettiset tutkimukset eivät ole osoittaneet selkeitä viikinkien geneettisiä piirteitä esikolumbiaanisten Amerikan alkuperäiskansojen jäännöksissä, todisteiden puute ei sulje pois tätä mahdollisuutta. Se voi tarkoittaa vain sitä, että todisteita ei ole vielä löydetty tai että tutkijat etsivät vääristä paikoista. Toinen usein unohdettu ajatus on mahdollisuus, että viikingit ovat saattaneet tuoda ihmisiä mukanaan Amerikkaan sen sijaan, että he olisivat vain jättäneet DNA-NSA jälkeensä. Kuvittele viikinkilaiva palaamassa Vinlandista ihmisten kanssa, ei vain aarteen kanssa. Jos Amerikan alkuperäiskansoja tuotaisiin Islantiin tai Norjaan, heidän DNA-NSA sekoittuisi lopulta paikalliseen populaatioon. Ajan kuluessa sen jäljittäminen olisi haastavampaa, mutta se ei katoaisi. Islannissa tutkijat ovat löytäneet geneettisen vihjeen, joka tukee ajatusta Amerikan alkuperäiskansojen syntyperästä. He löysivät tietynlaisen geneettisen linjan nimeltä Kone E, jota esiintyy yleisesti Amerikan alkuperäiskansojen ja aasialaisten populaatioissa. Vaikka tätä geneettistä tyyppiä esiintyy vain pienellä määrällä islantilaisia perheitä, aikajana viittaa siihen, että se on saattanut saapua Islantiin noin 1000 vuotta sitten. Tämä herättää kysymyksen, toiko viikinki Amerikan alkuperäiskansojen naisen takaisin Islantiin. Noin vuonna 1000 saatavilla olevat todisteet näyttävät tukevan tätä selitystä enemmän kuin muita. Amazon-teoriaa pidetään äärimmäisimpänä teoriana. Jotkut tutkijat uskovat, että Etelä-Amerikan muinaisissa kuvissa on parrakkaita miehiä.
Vaikka viikingit tunnetaan parrastaan, tämä yhteys ei yksinään ole tarpeeksi vahva. Kuitenkin kun tarkastellaan muita viikinkien taitoja, teoria muuttuu kiehtovammaksi. Viikingit olivat taitavia jokimatkustajia ja käyttivät jokia päästäkseen sisämaahan mukaan lukien Bagdadin kauppareittien kautta yhteydessä oleville alueille. Jos se oli mahdollista Euroopassa ja Aasiassa, miksi Amazonjoki olisi erilainen? Käsitys saattaa vaikuttaa epätodennäköiseltä, mutta uudet löydökset ovat osoittaneet, että aliarvioimme viikingit aiemmin. On paljastunut, että viikingeillä oli aasialaisia geenejä jo ennen kuin heidät tunnustettiin viikingeiksi. Lisäksi viikinkiyhteisöön liittyi myös skotlantilaisia yksilöitä. Viikinkien identiteetti oli enemmänkin kollektiivinen järjestelmä tai franchising-järjestelmä kuin tietty etninen ryhmä. Kun tämä otetaan huomioon, teoria viikinkien Amazonin saavutuksesta tuntuu vähemmän naurettavalta ja keskustelun arvoisemmalta. Kun keskusteluun tuodaan mytologia, siitä tulee monimutkaisempi. Pohjoismaisessa mytologiassa on tarinoita kahden jumalparin aasien ja vanirien välisestä taistelusta. Aasit edustavat sotaa ja voimaa, ja jumalina toimivat esimerkiksi Odin ja Thor. Vanit puolestaan yhdistetään luontoon, hedelmällisyyteen ja maahan, ja jumalina toimivat esimerkiksi Freyr ja Freija. Aiemmin tutkijat pitivät tätä konfliktia vain symbolisena, mutta sille on olemassa erilaisia tulkintoja. Entä jos tämä tarina perustuu tositarinaan ja geneettiseen tapahtumaan? Voisiko olla, että vanirit edustavat Skandinavian ensimmäisiä ihmisiä, joiden esi-isät olivat Etelä-Euroopasta, ja kenties aasit symboloivat uusia ryhmiä, joiden sukujuuret ovat Aasian aroilta? Legendassa sota ei johda tuhoon, vaan integraatioon. Lopulta viikinkien ja muiden kulttuurien sekoittumisen aika päättyi. Genetiikan tutkimus osoittaa, että uusien geenien käyttöönotto väheni ja lopulta pysähtyi. Dynaaminen viikinkiyhteiskunta vakiintui ja Tanska, Ruotsi ja Norja muodostivat erilliset valtiot. Tämän muutoksen syitä ei täysin ymmärretä. On mahdollista, että kirkko rajoitti ihmisten liikkumista, poliittiset rajat selkiytyivät tai viikinkien elämäntapa menetti vetovoimansa. Viikinkien geneettinen materiaali ei kuitenkaan kadonnut. Se oli edelleen olemassa väestössä, vaikkakaan ei näkyvästi. Tämä palaa perimmäiseen kysymykseen, joka on hyvin henkilökohtainen eikä siihen ole vielä vastattu. Se odottaa ratkaisua vielä löytämättömien todisteiden avulla. Yhdistetään kaikki ja katsotaan, mitä tämä perusteellinen tutkimus todella merkitsee ihmisille tänä päivänä. Tutkijat eivät tutkineet vain vanhoja hautoja ja luita, vaan he vertasivat myös muinaisten viikinkien DNA:ta nykyväestöön. Heidän tavoitteensa oli suoraviivainen, mutta vaikuttava. Selvittää, kuinka paljon viikinkien geneettistä sukulinjaa on edelleen olemassa yli 1000 vuoden muutoksen muuttoliikkeen ja historiallisten tapahtumien jälkeen. Löydökset ovat odottamattomia ja erittäin tärkeitä. Jos asut tällä hetkellä Yhdistyneessä kuningaskunnassa, on hyvin todennäköistä, että sinulla on viikinkiperimää. Tutkimukset osoittavat, että jopa 6% Yhdistyneen kuningaskunnan asukkaista on huomattavia viikinkigeenejä. Tämä tarkoittaa, että on miljoonia ihmisiä, joilla on geneettisiä todisteita niistä, jotka purjehtivat kylmillä merillä pitkillä veneillä. Joku voi työskennellä toimistossa opettajana tai sairaalassa ja silti säilyttää palan Pohjanmerta DNA:ssaan. Tutkijat havaitsivat, että Ruotsissa niiden ihmisten osuus, joilla on selkeät viikinkiajan geneettiset merkit, on vielä suurempi, noin 10%. Jotkut saattavat pitää tätä lukua alhaisena, kun otetaan huomioon yleinen käsitys, että nykyruotsalaiset ovat enimmäkseen viikinkiperimää. Äskettäin tehty tutkimus kuitenkin kyseenalaistaa tämän käsityksen. Se paljastaa, että nykyajan skandinaavisilla ei ole samaa geneettistä koostumusta kuin vuosituhannen takaisilla viikingeillä. Vuosisatojen aikana geenipoolissa on tapahtunut merkittävä muutos. Viikinkien omaleimaiset geneettiset ominaisuudet,
joihin kuuluivat vaikutteet Skandinaviasta, Etelä-Euroopasta ja Aasiasta, ovat kehittyneet, vähentyneet tai yhdistyneet joksikin uudeksi. Tämä havainto muuttaa tapaamme nähdä historia. Se todistaa, että ihmiset muuttuvat jatkuvasti ajan muuttoliikkeen ja evoluution vuoksi. Et voi olettaa, että nykyajan ruotsalainen ihminen on täsmälleen viikingin kaltainen. Menneisyys ei lamauta ihmisiä, se muuttaa ja muovaa heitä. Tämän seurauksena historioitsijoiden on tarkistettava vanhoja teorioitaan ja modernisoitava vakiintuneita uskomuksia. Tutkimus kumoaa puhtaan syntyperän käsitteen. Jotkut ryhmät väittävät viikinkiperinnön edustavan geneettistä puhtautta, mutta tiede todistaa toisin. Viikingit olivat itse asiassa geneettisesti hyvin monimuotoisia ja sekoittuneita. He eivät pysytelleet omissa oloissaan, vaan integroituivat muihin kansoihin kaikkialle, minne menivätkin. He omaksuivat uusia kulttuureja, taitoja ja DNA:ta. Heidän sitkeytensä kumpusi monimuotoisuudesta, ei yhdenmukaisuudesta. Kun tarkastellaan Orkney-saarten kaltaisista paikoista löydettyjä jäänteitä, käy selvemmäksi, etteivät kaikki viikinkeinä haudatut henkilöt olleet itse asiassa skandinaaveja. Jotkut olivat paikallisia, jotka omaksuivat viikinki-elämäntavan. Tämä osoittaa, että viikinkielämä ei välttämättä perustunut syntyperään, vaan osallistumiseen aktiviteetteihin, kuten purjehdukseen, taisteluun ja yhteisten tavoitteiden saavuttamiseen. Jos joku pystyi osallistumaan näihin aktiviteetteihin, hänet voitiin hyväksyä viikinkiryhmään. Tutkimus osoittaa myös, kuinka laajoja viikinkien tutkimusmatkat olivat. Niiden geneettinen materiaali todistaa, että ne olivat jatkuvassa liikkeessä. Ne matkustivat Tanskasta Englantiin, Norjasta Irlantiin, Skotlantiin, Islantiin, Grönlantiin ja Ruotsista Itämeren alueille. Nämä polut loivat laajan toisiinsa yhteydessä olevan verkoston, joka ulottui useille mantereille. Viikingit toimivat pääasiassa välittäjinä keskiajan maailman eri osien välillä ja yhdistivät kaukaisia alueita ennen kuin edistyneet viestintämenetelmät kehitettiin. Tutkimus kuitenkin osoittaa yllättävän äkillisen uusien geenien virtauksen vähenemisen Skandinaviaan viikinkiajan lopulla noin vuonna 1050. Tämä tarkoitti, että viikinkiajalle ominaista geneettistä monimuotoisuutta esiintyi merkittävästi vähemmän. Sekä fyysiset että geneettiset rajat selkiytyivät geenien vapaan liikkuvuuden vähentyessä viikinkimaailmassa. Tähän muutokseen saattoi vaikuttaa useita tekijöitä. Kristinuskon leviäminen toi mukanaan uusia uskomuksia ja normeja, jotka estivät ryöstöretket, ja orjakaupan, jotka molemmat olivat merkittäviä tekijöitä kulttuurien sekoittumisessa menneisyydessä. Lisäksi alkoi syntyä voimakkaita kuningaskuntia, mikä johti vallan keskittymiseen. Aiemmin avoimia ja helposti saavutettavia alueita rajoitettiin ja linnoitettiin.